kyllä se täytyy myöntää, että ei täältä nyt ihan ole niin kivat näkymät kuin sieltä rekkamiehen kabiinista. Vaikka oli vähän romille ja päässä siinä kohtaa, niin muistan kyllä hyvin, että näkyvyys oli aivan toista luokkaa. Ja kyllä oli tasaisempaa kyytiäkin, että pitäisikö mun nyt ihan oma rekka-auto sitten ostaa jostain. Se olisi niin ihanan halpaakin ajaa, saatana, Lahti, Nastola väli, niin mitä siinä menee, 20 litraa, silleen. Mut saispahan kuskattua tavaraa, ei tarvitsis kysellä perkele muuttoautoa. Sais vähän reippaammin vietyä sitten sitä tavarata. Mä lähden käymään nyt postissa, kuulkaa ihmiset, sieltä on tullut jonkunlainen lähetys. Joku on lähettänyt meille jotain elektroniikkatavaraa, niin me mennään katsomaan, että josko saatais jotain säädettyä. Miks et sä rontti tehnyt sitä kakkaa äsken, kun mä yritin kakattaa sua? Mennään kohta uudestaan. Ja näin poispäin. Joo! Tämmönen tapaus tällä kertaa. Mutta tosiaan mennään sinne postiin.